Pidä, pidä. Hyvä. Ja alas. Nyt. No pidä, pidä. Pidä, pidä. Ennätys 37 kiloa. Hyvä. Hyvä. Pidä, pidä. Ja alas. No nyt ylös, parannus! No just, hyvä. Kunnon potku. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja alas. Oi, hienosti. Ja alas. Hyvä. Yksi. Kaksi. Kolme. Hyvin. Pidä, pidä. Ja alas. Pidä, pidä. Hollaa sitä, hollaa. Oi, ja ennätystä sivua vaan. Hyvä. Ja alas. Oi, oli kevyt. Hyvä. Ja alas. Pidä, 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 pidä! Oi, nyt oli hyvä. Alas. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Oi. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Kas. Hold and down. Hyvä. No, ja alas. Ja ylös, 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 ylös. Hyvä. Ja pidä. Ja alas. No niin, siinä on 82. Uusi ennätys. Plus 2 kiloa. Ja ylös, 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 ylös. No nyt. Rintakehä. Big chest. Ja pidä. Ja alas. Pidä, pidä. Ja alas. Hyvä. Nyt. Hyvä. Hienosti. Ja alas. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja alas. Niin. Loppuun saakka.
oli pyssyä. No niin, ennätys kakkosena, 5-5, hyvä, alas. Hyvä. No, ja alas. No ylös, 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 tulla, tulla ylös. Hyvä. Alas. Hyvä, ja ylös vaan. Ylös, ylös, ylös. Noin. Sillä pidä. Thank you.